Näin lapsen vuonna on keskusteltu hyvin paljon lasten kasvatuksesta. Eräs vaikeimmista ongelmista, jonka jokainen isä ja äiti jossakin vaiheessa kohtaa, on kuinka kertoa lapselleen tosiasiat suvun jatkamisesta. Mutta ei sen tarvitse olla niin vaikeaa, kuten kohta näette. Nyyrikki! Niin? Tulepa hetkeksi tänne. Istu, ole hyvä. Nyyrikki! Puhutaanpa nyt suoraan ja vilpittömästi. Kuinka vanha sinä nyt olet? Jos puhumme suoraan ja vilpittömästi, 27-vuotias. 27. Minusta tuntuu, että olisi jo korkea aika puhua eräästä asiasta. Oletko sinä tietoinen, Nyyrikki, siitä tavasta, jolla sinä tulit tähän maailmaan? No, Urposeta on kyllä kertonut siitä. Ja kertonut oikein epämiellyttäviä asioita. Älä kuuntele Urposeta. Urposeta on tuhma mies. Kyllä sinun täytyy kuulla näistä elämän ihmeistä minulta, isältäsi, eikä Urposeta. Hyvä on, isi. No niin. Ennen kuin sinä olet voinut syntyä tähän maailmaan, on minun ja sinun äitisi täytynyt tehdä jotakin. Jotakin kaunista ja ihmeellistä. Jotakin, jota sinun ei tarvitse hävetä. Nimittäin sinun äitisi on täytynyt istuutua tuolille, josta minä hetki sitten olin noussut ja jossa tuntui vielä minun ruumiini lämpö. Sitten tapahtui kaunis biologinen ihme ja 3 vuotta myöhemmin sinä synnyit. Ai joku! Niin se kävi. No nyt kun olet tietoinen tästä kaikesta, niin... Minulla olisi yksi kysymys, isi. Oli hyvä. Eilen kun minä istuin siinä tuolissa... Niin? Ja kun minä nousin siitä ylös... Hyppäsi kissa sille. Vielä kun se oli lämmin. Pitäisikö sille tehdä jotain? Mitäs vikaa tässä tuolissa on? Minä tarkoitin kissaa. Kissa? Ei nyt, sinä olet ymmärtänyt väärin, Nyyrikki. Se kaunis ihme, josta äsken puhui, se voi tapahtua ainoastaan naimisissa olevien ihmisten välillä. Se on helpotus. No nyt kun sinulla on tämä tieto... tuoleista ja lämmöstä ja niin edelleen, niin minä toivon, että sinä käytät tätä tietoa viisaasti. Enkä kuuntele enää, mitä Urposeta puhuu. Oikeastaan minä en pidä siitä, että Urposeta asuu meillä. Urposeta on tuhma mies, Nyyrikki. Hän oli tuhma jo lapsena. Mutta hän on kuitenkin minun veljeni. Olemme saaneet alkumme samalla tuolilla. Äiti tuntuu olevan ainoa, joka tulee toimeen hänen kanssaan. Tiedätkö, Nyyrikki, että... Äidin täytyy jopa nukkua Urposedan kanssa samassa sängyssä. Estääkseen Urposita olemasta tuhma yölläkin.
äiti parka. Äiti parka.